It's about unity. Kiitos. No, tuliko teille kuuma? Joku mukava vakken ruttohan siltä tarttu myös matkaan reissusta. Ja... Hyi helvetti mikä nukkee. Sitten jos tulee tylsää, niin tänne voi tulla pelaamaan vaikka beer pongia. Lauantai oli festareiden viimeinen päivä ja lähdin sitten käymään tuolla Vakkenin kylässä, jossa en ollut aiemmin kerennyt käymään, koska oli tosiaankin niin paljon kaikkea muuta tekemistä. Tässä kylällä varmasti kyllä vilskettä riittää sitten tämän Vakkeen-festarin aikana ja se on jotenkin tosi hauska, miten se koko kylä tuntuu osallistuvan tähän tapahtumaan niin kuin omalla tavallaan. Tässä näkyy myös Vakkenin kirkko, jossa myös pidettiin jotain konsertteja noiden festareiden aikaa, mutta en ehtinyt sinne kertaakaan valitettavasti. Siellä oli tosiaan tämmönen pääkatu ja tämähän meni siis ihan keskellä kylää, eli nuo talot mitä tässäkin näkyy, niin on ihan ihmisten koteja, kotitaloja ja oli jotenkin tosi hauska nähdä, että siellä ihmiset myy ruokaa ja kaikkea mahdollista omien kotiensa pihalla. Tässä oli kans aika tyylikäs tämmönen lemmy maalaus tässä talossa ja myös lemmyn baari löytyi sieltä kadulta. No niin, nyt tultiin paikalliseen supermarkettiin, niin näissähän on aina jännää kohtaa, että mitä kaikkea täältä löytyy. No jumalauta, siinä olisi. Siellä syttyy saatana siellä leirissä. No ei sillä varmaan syty mikään. Näiden keikkojen jälkeen olikin aika syyä sitten, koska hoksasin, että en ollut muistanut syyä ja olikin jo kauhea nälkä. Ja sitten sen jälkeen mulla olikin siinä monta tuntia, varmaan 5 tuntia ainakin luppoaikaa ja se nyt meni sitten lähinnä alueella pyöriessä ja kävin myös tekemässä välikuolemaa leirissä, että jaksaa sitten loppuillaan, koska silloin oli taas ohjelmaa.
music. It's mainly about the music, but it's about sticking together. It's about unity. It's about community. It's about helping each other. So we can't be more grateful that you all came and you all supported us and made this an unbelievable experience. I know it was really, really hard, but we made it. No niin, hyvää huomenta. Lähtöpäivän aamu on koittanut. Leiri purettu ja kamaat on nyt tässä sitten, odotellaan bussia. Voin sanoa, että on kyllä aika raskas olo tällä hetkellä ja kotona Oulussahan me ollaan vasta, mikäs päivä se nyt on? Tiistai-aamuista ollaan vasta niin kotona, eli kyllähän tässä matkaa vielä on. Mutta selvittiin kyllä aikamoisesta mutaa helvetistä, mutta on ollut kyllä myös hauskaa, että ei tää nyt ihan pelkästään perseestä ole ollut. Mutta joo. Hailstorm oli kova ja niin oli myös Dropkick Murphys ja nyt tässä sitten tosiaan bussia odotellaan ja päästään kotiin matkalla. Tässä ollaankin jo sitten Tukholmasta Turkuun menossa laivalla ja Heviletti lenti tyylikkäästi tuolla laivan kannella. Oli aika tuulista ja sitten käytiin buffetissa syömässä ja no vähän tuli syötyä. On kyllä aina ihana tuo buffetti. Ja sitten siellä oli ohjelmana Heavisaurus ja me vitsailtiinkin siinä porukassa, että oliko tää nyt sitten koko reissun paras keikka. No minun mielestä ei, mutta siis olihan tää nyt tosi hauska sattuma, että meidän reissun aikana Heavisaurus esiintyi laivalla. Se jotenkin päätti tämän matkan aika hauskasti. Ja kyllä varmaan Heavisauruksenkin tyypit tunnisti, että aha, täällä onkin erilaistakin yleisöä paikalla. Tässä lähestytäänkin jo sitten Turun satamaan. No niin, vihdoin ollaan Suomessa takaisin. Nyt tultiin Turkuun. Ja siis täällä on ihan vitun kuuma. Siis täällä on varmaan joku 30 astetta lämmintä. Me hetki jo mietin, että tultiinko nyt varmasti Turkuun eikä Välimerelle. Että aikas eksoottiset lämpötilat täällä. Täällä ollaan kivasti menty ääripäästä toiseen, että siitä kaatosateesta ja mudasta tällaiseen helteeseen. Niin aikamoinen matka kyllä. Tästähän meidän matka jatkuu sitten vielä junalla Ouluun yön yli, eli vielä pitäisi vähän jaksaa. Kyllä on niin loppu jo tässä vaiheessa, mutta toisaalta nyt on niin pitkään jo matkustettu, että eihän tuo nyt yksi yöllinen junamatka enää ehkä tunnu niin missään. Ehkä. No niin, nyt ollaan junassa vihdoinkin ja nyt sitten viimeinen etappi ennen kuin tästä joskus kotia päästä. Tulee vähän pitkä yö varmaan taas, mutta kyllä se koti sieltä lähestyy. Pikkuhiljaa. No niin, kotia selvittiin lopulta ja allekirjoittaneelta on melkein mennyt ääni. Joku mukava vakken ruttohan siltä tarttui myös matkaan reissusta ja nyt on sitten jälkipyykin aika ja sitähän riittää, että me on tässä joskus muutama tunti sitten aloittanut koko homman ja vielä olisi pyykkiä ja helvetistä ja teltta pitäisi jyssätä puhtaaksi. Kohan sen ensin on saanut kuivattua, koska sehän märkänä pakattiin, niin eihän se ole päässyt kuivumaan tässä matkan aikana ollenkaan.
Ja tavaraa on kuivumassa muutenkin ja kaikkea, niin melkoiset jälkipyykithän tässä on kyllä.